Tässä keittiössä valmistetaan päivittäin ruokaa yli 600 opiskelijalle. Tiloissa työskentelee sekä osaava henkilökunta että opiskelijoita herkkujen parissa. Hygienialla on keittiötoiminnassa luonnollisesti suuri merkitys. Keittiössä on tietysti, kun ollaan tekemisissä elintarvikkeiden kanssa, niin hygieniataso on korkea, eli siellä tarvii huolehtia ihan kokonaisuutena. Myös opinahjon muut tilat ovat vilkkaat päivisin. Hygienia-alueita on useita ja jokaisella alueella on hygienian suhteen omat vaatimustasonsa. Siivoushenkilökunnan lisäksi siivousvälineet ja koneet ovat keskeisessä roolissa. No, välineitä valitaan tietysti ensinnäkin helppokäyttöisyyden perusteella, että kuinka niitä osia pystytään niistä koneista purkamaan ja kasaamaan takaisin. Sitten ergonomia on tärkeä, koska ihmiset on eri kokoisia, niin koneita pitää pystyä säätämään pituuden mukaan esimerkiksi. Täällä Keudassa on päivittäin siivottavia neliöitä tuhansia. Pesuainetoimittajan tarjoamat palvelut ja laadukkaat tuotteet pelaavat tärkeää pelipaikkaa hygienisessä lopputuloksessa. Säännöllisin väliajoin pesuainetoimittajan toimesta astianpesukoneet ja annostelulaitteet tarkastetaan. Tarkastusten raportit tallennetaan sähköiseen muotoon, mistä on selkeää hyötyä keittiön arkisten asioiden pyörittämisessä. Meillä ei pyöri irtonaisia papereita, jotka sit saattaa hukkua, ja sit kun terveysviranomaiset tekevät käyntejä, niin ei tarvi sitten etsiskellä, että missä paperit ovat. No, me ollaan käytetty nyt jo yli 7 vuotta, kun mä oon ollut Keudassa, niin Ecolabin pesuaineita, ja meillä on ollut yhteistyökumppanina koko ajan Absor. Et me ollaan oltu niin tyytyväisiä, että onneksi ei ole tarvinnut vaihtaa toimittajaa.